Joo, eli huomenta vaan, eli se olisi nyt taas arvan raaputusaika ja se olisi sitten 13. lauantai ja 13. päivä, missä tästä löytyy 13. Niin kun ruvetaan katselemaan, missä täällä on 13. Tuollahan se on jo. Siinä on 13, niin lähdetään sitä luukkua raaputtaa ja toivotaan, että mikä se tulee sitten. Ahaa, tää kisailee nyt taas tälläin. Eli se olisi sitten sydän ja se tarkoittaa sitä, että mä tarvin niitä 6. Niitä vasta 2 kappaletta, että sillä saa sitten 500 tuolla sydämellä, mutta niitä vasta on 2 sydäntä. Et ei tästä oikein tiedä, tuleeko tästä mitään, että tässä on enää 12, ei kun... Enää 11 luukkua jäljellä olisi enää, niin katsotaan mitä sieltä sitten tulee sen jälkeen, että tuleeko tästä yhtään mitään vai eikö tule. Ei muuta kuin hyvää lauantaita kaikille ja siinä oli sitten 13 luukkuja tällä kertaa näihin kuvien sydämellisiin joulun odotuksiin täältä.